Meikäläinen on tervetuloa uudenpidon pariin. Tykätkää tästä videosta. Ja jos te jokainen tykkäätte, joka ikinen kuka tykkää, saa oman totempaalun. Ja jokainen joka subaa, saa nakkimuuseja. Mä en tiedä mitä helvettiä ne on, mutta jokainen saa. Joten kannattaa subata, koska nakkimuusit on hyviä. Mä en edelleenkään tiedä mitä ne on. Et niinku jos sille linjalle lähdetään, niin mitä helvettiä tän videon pointti? Mitä helvettiä tän videon pointti? Mikä helvettiä tän videon pointti? Aa, mulla on taas infinite speed. Okay. Noin. Good fight, boy. Boy. Sielläkin menee boy. Katsotaan mitä boy halu paikkaa varmaan kyllä. Katsotaan mitä boy kestää. Ei se mene tänne onneksi, koska hän välttämättä olisi halunnut paittaa sitä. Okei, okay, kun miettii niin helvetti mitä tässä tapella. Mä en pysty hakkaa sitä. Gets. Lol, onneksi mä saisin kamat. Just silleen, että niinku häkkeri on aina silleen, että kun mä menen sen viereen, niin se bännitään. Siis niinku ihan aina, jos mä menen häkkeri vastaan. Niinku nykyään. Ennen se ei ollut silleen. Hetkinen. Tälläkin on infinite speed, mä en tykkää tästä yhtään. Koska mä inhoan speediä muutenkin. Tää on muuten hyvä, mutta kun jos kahdella ihmisellä on se, niin se on ihan perseestä. Koska silloin ihan pirun vaikea fightaa, in my opinion. Mulla on kyllä yhtä paremmat kamat itseasiassa kuin sillä. Eikö itseasiassa ei oo. Täällä on yhtä hyvät. Oh god, miksi tää keep freezing? Voisi ottaa susta leveli. Voi. Donkke. Joops. Yli aina kun mä painan right-clickia, niin mun peli friisaa. Mä en tiedä miksi. Onneksi tää ei haittaa niin paljon. Ainakaan mua. Hyvä. Nyt me saatiin power-upin boviin. Mä en suuhun käytä knightia, koska toi tulee tuottaa toinen. Aha. Mä oon kiin koko ajan. Lol. Stop running when your opponent has infinite speed. It's not vise. Or nise. Ooh, I am the one, the one. Hetkinen, täällä on paremmat housut. Meillä tappaa tääkin. Lel, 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 et pääs pääsi mua paikkaan, perkelee. Lel, lel. XD, tyn, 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 tyn. Jos joku ei muista tota, niin se on Jonne. Ihan oikeasti. Hashtag Jonnet ei muista. Toi oli niin legendaarinen biisi. Mä olin nuori. Täällä on nahkakypärä. Tän nimessä on GT, tapetaan se. Lol. Heti, jos näkee GT, niin tapetaan se. Mä oon 121 tehtyä. Nää. Jätän sut lain dropille. Vaitsi et tota. No kysytäs mitä asiaa kyseisellä henkilöllä on. Ets. Mut sähän kuolet mulle. Tyn tyn tyn. Näpelät toi on lievästi saltu siitä, että mä tapoin. Otetaan projectile prottu chestplateen. Ja blast prottu kenkiin. Ja mennään äkkiä sut yli. 96 blokkia XR rih combo. Nämä välttämättä en saa tätä suppia kylläkään. Vai saanko? Saan sittenkin. Enkä joutu edes vaihtaa sitä oikeinen kakkaa. Ja me mennään nyt äkkiä. Äkkiä enchanttaa tää meidän miekka. Siellä vetää joku.
Yes. Sain sen alas. Se oli aika hyvä pelaa, kyllä pakko myöntää. Pakko myöntää, joo. Joo. Tosta otetaan prottu. Tosta otetaan Aqua Infinity. Siinä olisi ollut prottu, missä klikkasin. Joten GF. Joo, GF. Okei, se ei voinut olla GF, koska mä en taitanut ketään, mutta ihan sama. 69 blokkia te aati. Se on varmaan tyyliin tuolla ylhäällä enchanttaamassa. Voisi ainakin luulla näin. Joo, se on siellä. Fuck. Mä en saa mennä speedillä. Mä menen tälläkin hetkellä niinku ilman kontrollia. Se oli yllättävän hyvä pelaa. En nauti. 4. GF. Good luck, blue. Firework. Vähän äkkiä niin on vähän häiritsi. Mä voisin tappaa tän pelkällä bovilkin. Jos mä osaan sen pelaa. Eihän se kauhean kaukana kuolemasta vielä. Riitti. Joo, myös sitten oli. Nämä GG, tää oli tosi hyvä peli tällekin videolle. Jos tykkäsit yhtään, jättäkää tykkäys. Ja se alkoi postaa nyt tossa lopussa, mutta ei sillä mitään väliä. Se seuraava videosta, ciao.